Hei. 27. päivää tätä kuuta tulee uusi biisi. Mutta tästä Rautaperho-biisistä vielä hei sen verran, että löysin tuolta arkistoja aarteista, niin löysin 2 pätkää, missä tätä niin kuin demotellaan tätä biisiä. Ihan niin kuin, siinä on niin kuin, ensimmäisenä on tällainen tää video, jossa mä lähetän niin kuin ekan kitarademoni tällainen videon välityksellä basistille. Ja kuten kuuluu, niin ainakin tää intro on sama. No, tää kohta on jäänyt siitä pois. Mutta joo, tämä on. Ja joo. Sitten kertsi. No, samat soinut vähän eri lailla vaan. Ja sitten siinä basso, sitten on myös sellainen, missä demotellaan basso. Siellä on vähän jotain, on laitettua haikkaa ja muuta. Joo, sellainen. Se onkin tossa biisissä joo, tää kohta tällainen. Breikki tai miksi sitä nyt haluaa kutsua. No, mielenkiintoista. Toivottavasti noita kaikkia löytyy lisää. Mutta hei, tosiaan 27. päivä. Jos mä nyt väärin muista. En muista. 27. päivä, niin sehän on, jos katson tuonne sivulle, niin mä näen sen. Torstai tällä viikolla. Yes. Yes. Ja sehän menee jotenkin näin. Ja sitten kai siinä jotain muutakin on. Mutta hei, käy kuuntelemaan.